Eduskunnan lakivaliokunta päätyi keskiviikkona julkaistussa mietinnössään kannabiksen laillistamista vastustavalle kannalle. Lakivaliokunta ei kannata aloitteessa tarkoitettua laillistamista ja sääntelyjärjestelmän luomista, eikä laillistamisen tarkempaan arviointiin ja selvittämiseen ole valiokunnan näkemykseen perusteltua ryhtyä. Valiokunta ei pidä todennäköisenä, että kannabiksen saatavuutta lisäämällä voitaisiin vähentää kokeilijoiden ja käyttäjien määrää. Päinvastoin saatavuuden kasvu voi johtaa kulutuksen ja haittojen kasvuun, todetaan tiedoitteessa. On huolestuttavaa, että valiokunnassa ainoastaan vihreiden ja vasemmiston edustajat ovat edes googlettaneet muiden maiden tuloksia. Siis niiden, jotka ovat laillistaneet kannabiksen jo vuosia sitten. Haitat ei ole kasvaneet, päinvastoin. Pitkäaikaistutkimukset vahvistavat tämän. Missään ei ole haitat kasvaneet niin, että ne millään muotoa ylittäisi hyötyjä. Asiasta vähän poiketen. Kun tämä samainen lakivaliokunta käsittelee alkoholia ja sunnuntai-aamua, nämä edellä mainitut kriteerit eivät merkitse heille mitään. Kulutus kyllä lisääntyy laillistamisen myötä, mutta eivät haitat. Kulutuksen nousu on suurinta suurissa ikäryhmissä, seniori-ikäisissä jopa yli 70% lisäys. Ja vastaavasti pidemmällä aikavälillä alaikäisten alle 18-vuotiaiden käyttö on tasaisesti vähentynyt. Kannabiksesta aiheutuvat haitat kohdistuvat pääsääntöisesti alle 25-vuotiaisiin pitkäaikaiskäyttäjiin, jotka ovat aloittaneet jo pienenä lapsena. Yli 60-70% kohdistuu tähän ongelmaväestöön. Senioriväestö on pääsääntöisesti hyvinkin tyytyväisiä ilman haittoja. Lakivaliokunta arvioi kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamista melko hiljattain aiemman kansalaisaloitteen yhteydessä. Tuolloinkaan lakivaliokunta ei puoltanut kannabiksen käytön rangaistavuuden poistamista. Yhteiskunnallisessa tilanteessa ei ole sittemmin tapahtunut tältä kannalta sellaisia merkittäviä muutoksia, joiden myötä kannabiksen tai muiden huumeiden käytön rangaistavuutta olisi perusteltua arvioida eri tavoin kuin valiokunnan aiemmissa mietinnöissä. Myöskään hiljattain tehdyssä lakivaliokunnan arviossa ei otettu mitenkään kantaa, eikä missään muuallakaan, kannabiksen räjähdyksemäisen käytön kasvuun tällä vuosituhannella. Vuonna 1992 noin 6% suomalaisista oli joskus elämässään kokeillut kannabista. 2022 elinikäiskäytön osuus on jo 28,5%. Yli 20% korotus. Tulli takavarikoi kannabista 2014 150 kiloa. 10 vuotta myöhemmin 2024 lukema on 1321 kiloa. Kannabista kasvatetaan, tuodaan ja käytetään tänään enemmän kuin koskaan ennen Suomen historiassa. Piti siitä tai ei, mutta kannabismarkkinat ovat olemassa, lailliset tai laittomat. Tärkeänä huomiona tässä kohtaa kannattaa kiinnittää huomiota, miksi yksikään maa tai osavaltio yli 40, joka on laillistanut kannabiksen, ei ole tähän mennessä perunut päätöstä. Tähän on useita syitä ja ne on yllättävän johdonmukaisia joka paikassa. Laillistaminen vähentää valtavasti pidätyksiä, syytteitä, oikeudenkäyntejä ja vankeusrangaistuksia. Päätöksen peruminen tarkoittaisi näiden haittojen palauttamista. Ja tämä ei ole poliittisesti suosittua. Laillistamisen jälkeen on syntynyt yrityksiä, työpaikkoja ja verotuloja.
Jos valtio yrittäisi uudelleen kieltää kannabiksen, se joutuisi lopettamaan luvan saaneet yritykset, irtisanomaan työntekijöitä ja luopumaan huomattavista verotuloista. Tämä olisi taloudellisesti ja poliittisesti erittäin vaikea. Kun ihmiset on päässeet käyttämään turvallisempia testattuja tuotteita valvotulta markkinoilta, paluuta pimeälle markkinoille pidettäisiin haitallisena ja epärealistisena. Useissa maissa kansalaisten tuki laillistamiselle nousee laillistamisen jälkeen, kun pelättyjä kriisejä ei tapahtunutkaan ja hyödyt, kuten rikollisuuden lasku ja verotulot, näkyvät. Esimerkiksi Kanadassa tuki on noussut selvästi laillistamisen jälkeen. Kun kannatus kasvaa, poliittinen paluukielto on käytännössä mahdotonta. Laillistaneissa maissa on havaittu jotain haittoja, esimerkiksi ensiapukäyntien lisääntyminen, korkea THC-pitoiset tuotteet, liikenneonnettomuudet joillakin alueilla. Mutta nämä haitat ovat hallittavissa säätelyllä, kuten rajoittamalla vahvuuksia, markkinointia ja alaikäisten saatavuutta. Mikään maa ei ole päätynyt siihen, että kokonaiskielto olisi parempi ratkaisu, ei edes Thaimaa. Mikään hopealuoti laillistaminen ei tietenkään ole, mutta hyödyt ylittävät haitat mennen tullen. Poliittinen ja viranomaisnäkökulma on monessa maassa sama. Laillistaminen ei poista kaikkia ongelmia, mutta kielto ei poistanut niitäkään ja aiheutti vielä lisää omia haittoja. Meillä on tässä siis vastakkain rationaalinen tietoon, tutkimukseen ja kokemuksiin perustuva ajattelu ja lakivaliokunnan puhtaaseen uskoon perustuva politiikan teko. Että kivaa päivänjatkoa sullekin.